Kaaosta sinne on eksynyt Turkuun. Sairaaloisen pahat festivaalit ovat tulossa. Rotten Sound, Morbid Evils. Keijo Niinimaa kertoo myöhemmin. Keräillään backlinet kasaan, kun itse taas tehdään kaikki. Missä me ollaan muuten? Nyt vai? Niin. Me ollaan Rockbaarissa. Turun Rockbaarissa. Tulkaa kattoon. Tää tulee perjantai 18.7. Eli Ja huomenna. Huomenna tai tänään, jos katsot tänään. Niin. Ja eilen, jos katsot huomenna. Eiku? Eli kaikki perjantaina 18. päivä. Tervetuloa Turun Rockbaariin. Nyt meni Matrix.